Hei kaikki katsojat, mun nimi on Alona Kuusisto ja minun seurana tänään on Mika Nyyssälä. Tervetuloa kaikille. Me juhlitaan Fitness-tukun 10-vuotissyntymäpäiviä ja me tehdään tämmönen pieni special edition vain ja ainoastaan teitä varten. Mä sain kutsun tulla treenaamaan Mikan kanssa tänään jalkoja. Joo. Todellakin. Tervetuloa. Mä yritän pitkittää mahdollisimman paljon tätä keskustelua, jotta me ei tarvitse vielä mennä tonne. Ei vais. Mutta sä oot ollut hei Fitness-tukun kilpailija jo 7 vuotta. Kyllä, 2010 aloitettiin yhteistyö Fitness-tukun kanssa. Kerro vähän sitä teidän historiaa. Miten teillä alkoi yhteistyö? Yhteistyö alkoi ihan siis sillä, että mua oltiin ihan suositeltu. Oltiin Ruotsista otettu yhteyttä, muistaakseni silloisen Pro Body-lehden vai minkähän lehden toimittaja Jooni Virtamoa. Ja hän sitten niin kuin antoi ehdotuksia eri suomalaisista kilpailijoista. Siis metkahan siinä on se, että mä en ollut aktiivi kilpailija tuohon aikaan. 2007 oli mun viimeiset kisat ollut, mutta mä olin äärimmäisen sosiaalisessa mediassa äärimmäisen aktiivinen ja tehtiin videoita, me oli Sireni Miken kanssa paljon kuvaprojekteja ja muita. Mä olin tosi tosi näkyvä persoona. Aha, okay, ja Fitness-tukku kiinnosti kovasti sitten tämä minun persoonani aktiivisuus, mikä on tietysti se on sponsoreille ja firmoille tärkeää, että jos otetaan joku mukaan siihen yhteistyöhön, niin se on molemmin puolista. Mm. Ja näin se lähti sitten 2010 käyntiin ihan tuo meikäläisen ja Fitness-tukun hedelmällinen yhteistyö. Ja sieltä asti ollaan tähän päivään tultu erittäin tyytyväisiä varmasti molemmat osapuolet. 7 vuotta, se on pitkä aika. Se on pitkä aika saman kyllä nimen alla. Mutta se kertoo kyllä myös siitä, että sä oot varmasti niinku tehnyt sinun osalta työsi hyvin. Koska se vaatii kuitenkin niin kuin urheilijoilta sen, että sä teet aktiivisesti. Kyllä mä omasta mielestäni aika hyvin tuonut sitä Fitness-tukun brändiä esille. Ja vähän tuntuu siltä, että minä itse olen myös niin kuin eräänlainen brändi tässä lajissa. Se, että mä olen niin kuin omasta mielestäni positiivisella tavalla tuonut Fitness-tukun tuotesarja Star Nutrition ja Change Nutritioniin mukaan silleen, että ne on oikeasti hyviä tuotteita, ne on oikeasti toimivia ja mitä mä itse käytän paljon treenien ympärillä ja muutenkin niin kuin lisäravinteiden käyttö terveellisen ruokavalion niin kuin seassa on hirveän tärkeä, varsinkin kilpaurheilijoille ja joilla kulutus on korkealla. Niin. No nyt kun mennään treenaan jalkoja, niin tämmöisenä normaalina jalkapäivänä, niin mitä tuotteita kuuluu niin kuin siihen treenin ympärille sulla? No sanotaan näin, että melkeinpä minkä tahansa treenin ympärille tulee ne samat elementit. Eli mä käytän paljon aminohappoja. No nyt esimerkiksi tässä jalkapäivän yhteydessä, niin ennen treeniä on hirveän fiksu ottaa jotain BCAA tai EAA, eli näitä välttämättömiä aminohappoja tai harkittuja aminohappoja. Tuossa Off the Hookissa on mukana aminohappoja, mutta siinä on myös valtava määrä kaikenlaisia muita treeniä boostaavia aineosia. Eli nyt tämmöisessä jalkapäivässä, kun tarvitaan sitä ekstra virtaa, ekstra energiaa ja varsin hyvin varmaan taustalla pyörivät videotkin ja kuvat kertovat siitä, että siellä tosissaan tehdään niitä jalkoja. Eli ne mennään pitkillä sarjoilla eteenpäin ja uuvutetaan jalkoja ja haetaan sitä maitohappoa sinne. Niin aminohapothan on mitä parhaimpia sitten niin kuin estämään kataboliaa, liian aikaista kataboliaa. Käytetään kreatiinia, eli kreatiinikin mun mielestä on hyvä. Kreatiin monohydraattia käyttää ennen treeniä ja treenin aikana ja treenin jälkeen. Okay. Eli se käytetään. Mä oon usein sanonut, että se on niin kuin polttoaine. Eli ladataan sitä polttoainetta ennen treeniä, käytetään sitä treenin aikana ja myös lisätään sitä. Ja treenin päälle sitten silloin, kun ollaan siinä mahdollisimman optimaalisessa tilassa, kun hiilihydraattia ja proteiinia saadaan palautusjuomassa, niin silloin on tämä kuuluisa insulinogeeninen tila. Ja tämä insulinogeeninen tila hyödyntää kreatiinin kaikista tehokkaimmin. Kun sä oot 7 vuotta ollut Fitness-tukun mukana, niin sä oot päässyt myös kehittämään
erilaisia tuotteita heille. Esimerkiksi sun Giant Killerin vaatteita. Kyllä, kyllä. Niitä löytyy. Joo, mut löytyy hupparia ja tanktoppia ja teepaitaa, shortsia. Ja tuota, sit löytyy ihan shakeriikin itse asiassa Giant Killerin tuota, shaker. Sitten mä oon päässyt messiin myös tuohon Off the Hookiin maun puolesta, eli berry maku, marjaisan maku on tulossa. Ja mites tota, mä luin sun kirjassa, että tota, sä oot jossain vaiheessa ollut tosi suosittu siellä Ruotsissa. Joo. Niin miten? Se on hassua. Joo. Kerro se kävi sillä lailla, että tuota, 2005 mä voitin Pohjoismaiden mestaruuden. Ja silloinen B&K Magazine, eli sen jälkeen siitä tuli Body-lehti Ruotsissa, niin lehden päätoimittaja Alex Danielsson oli Suomessa kuvaamassa PM-kisoja. Ja hän oli sitten kisojen jälkeen sopinut Tärskyt Majorsilla, missä me nytkin ollaan, samaiselle salille vuonna 2005, siis 12 vuotta sitten, Kim Goldin, joka oli siis jo kuuluisa silloin siitä koostaan, ja jonkun toisen ruotsalaisen, en tiedä oliko ruotsalainen vai tanskalainen, mutta hän peru sen kuvauksen. Eli silloin Aleksilla oli ainoastaan Kim Goldin täällä kuvauksissa, ja hän tarvitsi toisen kuvattavan. Ja Mähösen Aki, joka valmensi minua silloin, niin ehdotti Aleksille, että hei, että miten jos tässä alle 70 Pohjoismaiden mestari, että se on ihan pirun tiukassa ja kovassa kunnossa. Alex oli vähän semmoinen niin kuin, silleen, että no okei, okay, ettei tässä mitään muuta ole. Mä tulin paikalle, Kimin kuvaukset oli just päättynyt. Kim oli ehkä semmoinen aavistuksen pehme, ehkä 5 viikkoa myöhässä, iso kuin mikä möhkäle, mutta siihen kun laitetaan sitten semmoinen änkyräkireä alle 70 Pohjoismaiden mestari, niin mä otin, Aki sanoi, että näytäs Mika selkää tolle Aleksille, mä otin paidan pois siinä ja heitin tuplat takaa, niin se kaveri oli silleen, että wow, että hei, nyt äkkiä kaikki valot ja kaikki kuntoon, ja Aki tota, sanoi, että käyn vaihtaa tota, vaatteet päälle tai shortsit jalkaan, ja tuota, sitten lähdettiin kuvaamaan, ja se oli niin tyytyväinen siihen, ja musta tuli 8 sivun juttu sinne B&K-lehteen, isoilla tota, koko sivun kuvilla, ja siis musta ei ollut siihen mennessä mitään kirjoitettu Suomessa, kun se lehti julkaistiin Ruotsissa, niin mä kuulin sit joskus vuosia myöhemmin jostain Facebookista, joltain seuraajalta, että joo, että kyllä he muistivat hyvin tän ajan, että Ruotsissa puhuttiin paljon tästä tota inkkarista, joka mulla oli silloin pitkä, siis yhtä pitkä tukka kuin sulla on nyt, niin mulla oli tollanen letti ihan tuonne kankkuun asti, ja se oli letitetty silleen hauskasti, niin tota, ihmiset oli, mä olin vähän poikkeavan näköinen kehorakentaja pitkällä mustalla letillä, ja mä olin saanut siellä vähän semmoista huomiota. Sun pitää kasvattaa uudestaan semmoinen. Joo, sit me tehtiin Miken kanssa joku tämmönen Terminator-kuvaus, setti 2006, niin sekin juttu pelkästään pääsi ruotsalaiseen Body-lehteen, että joo, että Suomessa tehtiin tämmöiset kuvaukset, Mika Nyssölän leikki esitti Terminaattorin haulikko. Eli siis se kertoo siitä, että joo, mut vielä muistettiin joo, seuraavanakin vuonna. Todellakin. Jännä. Ja siitä se tuli se, että mä olin tunnetumpi siihen aikaan vielä, kunnes sitten tietysti 2006-2007, kun mä kisasin aktiivisemmin vielä täällä Suomessa ja sitten voitinkin sen Oslon kisan, niin se nosti sitä mun profiilia tietysti Suomessa lisää. Mutta mitä tämä yhteistyö Fitness-Tuku kanssa, sä oot kuitenkin tehnyt sitä 7 vuotta, se on pitkä aika, niin mitä se on tuonut niinku sulle? Kyllä se on, siis tuotetietämys on kasvanut ihan valtavasti, kun päässyt tietysti, kun on yhteistyö, niin pääsee testaamaan ja kokeilemaan tuotteita ja maistamaan niin kuin eri makuja ja muita. Et se on ollut ehkä se hieno juttu, että on päässyt käyttämään lisäravinteita, jotka oikeasti, kyllähän ne maksaa. Et sitten kun mennään kilpatasolle ja tarvitaan oikeasti niitä lisäravinteita paljon, niin se on niin kuin iso etu ollut, että niitä on päässyt käyttämään. Ja siis se tuotetietämys silleen, että on niin kuin tullut paljon sellaisia tuotteita, mitä ei olisi välttämättä käyttänyt ja testannut ja huomannut tiettyjen tuotteiden olevan tosi hyviä. Että siellä on niin kuin, ja sitten erilaisia tuotemerkkejä päässyt testaamaan, koska Fitness-Tukulla se tuotevalikoima on massiivinen, todennäköisesti ehkä maailman suurimpia. Ja
merkkivalikoimia, mitä löytyy Fitness-Tukulta, niin melkein mitä tahansa löytyy. Kun me aloitettiin yhteistyö Fitness-Tukun kanssa, niin mä olin tosi yllättynyt niin kun just siitä laajasta valikoimasta, että siellä niin kun tällaisten niin kun lisäravinneiden lisäksi on niin kun paljon muita tämmöisiä niin kun elintarvikkeita. Kyllä, joo. Proteiinipasta, hampaiden valkaisu. Joo, siis ihan raskasajan tuotteista kuukautisjuttuihin ja miesten... Vaatteita, miesten niin alusvaatteet, kaikkea. Kyllä, kyllä, joo. Se on jännä. Oh. Et siellä, niinku, siellä on siis tosi valtava skaala kaikkea. Ja mä veikkaan, että siinä on yksi iso syy, miksi se on niin suosittu. Sivusta saat yhdellä tilauskerralla kaiken tarvittavan. Et sun ei tarvitse tilata toisesta yrityksestä tiettyjä juttuja ja toisesta tiettyjä. Ja sit joudut ehkä lisäämään siihen postikulut ja tämmöiset. Mutta tosiaan seuratkaa fitnesstukku.fi ja sieltä tulee olemaan todella kovia kampanjoita nyt tämän 10-vuotisjuhlan aikana. Mutta me lähdetään jumppailemaan. Jumppailemaan. Yes. Kiitos.